No niin, hyvää päivää täältä Sysmän skeittiparkilta. Niin kuin näette, se on kokenut kovia ja istuskelen tälläkin hetkellä hyvin kärsineen minin päällä. Ja nyt selvitämmekin, voiko tällä skeittiparkilla, joka on kulunut, tehdä hyviäkin temppuja. Tonight's the night I get in some shit. Yeah. Deep cover on the incognito tip. Killing motherfuckers if I have to. Filling gaps too. Let your niggas know I'm coming at you. I guess that's part of the game. But I feel for the nigga who think he just gon' come and change things with the swiftness. So get it right with the quickness and let me handle my business. Yo, I'm on a mission and my mission won't stop until I get the nigga maxin' at the top. I hope you get his ass before he drop. Kingpin kicking back while his workers lay his rocks. Coming up like a fat rat. Big money, big cars, big bodyguards on his back. So it's difficult to get him. But I got the hooker with somebody who knows how to get in contact with him. Hit him like this and like that. Let him know that I'm looking for a big fat dope sack. What is the spin, so let's rush it. If you wanna handle it tonight, we'll discuss it. On a nigga's time and a nigga's place. Take my strap just in case one of his boys recognize my face. Cause he's a shiesty motherfucker. But I give a fuck, cause I'm going deep cover. Yeah, and you don't stop. Cause it's 187 on a undercover car. Yeah, and you don't stop. Cause it's 187 on a undercover car. Creep with me as I crawl through the hood. Maniac, lunatic, call him Snoop Eastwood. Kicking dust as I bust fuck piece. And the motherfucking fuck police. You already know I give a fuck about a cop. So why in the fuck would you think that it would stop? Plot, yeah, that's what we's about to do. Take your ass on a mission with the boys in blue. Dre, what up Snoop? Yo, I got the feeling, tonight's the night like Betty Wright. And I'm chilling, killing, feeling, no remorse, yeah. So let's go straight to the motherfucking source and see what we can find. Crooked ass cops that be getting niggas a gang of time. And now they wanna make a deal with me. Scoop me up and put me on they team and chill with me. And make my pockets bigger. They wanna meet with me tonight at 7 o'clock. So what's up, nigga? What you wanna do? What you wanna do? I got the gauge of Uzi in my motherfucking 22. So if you wanna blast, nigga, we can buck 'em. If we stick 'em, then we stuck 'em. So fuck. Yeah, and you don't stop. Cause it's 187 on a undercover car. Yeah, and you don't stop. Cause it's 187 on a undercover car. 6:05 was the time on the clock when me and my homie bailed in the parking lot. The scene looks strange. Hyvää päivää teille kaikille. No, hyvää kesää. Nythän siis uimakausi on aloitettu. Ja tänään vielä koitetaan kuvata Rottiksilta My Homeboy Best Time. Niin, sieltä koitetaan saada vähän klippejä kuvattua. Esimerkiksi backkäriä, te tiedätte sen ekan backkärin, minkä meitsi on siellä tehnyt se paljon. Toisella siis käyttäjällä kylläkin, mutta kuitenkin. Joo. Tästä tehdään nyt sekki. Tässä on kun striittiplatsa ekotin. Aloitetaan täältä alhaalta. Tuo on Anonymouksen renkaat. Kavat hieman kuluneet olla, mutta toimii. Sitten löytyy legendaarinen Flavor dekki. Joo. 55,5 senttiä pitkä. Ja leveys tähän tällä on 12,5 senttiä. Striittidekki. Täällä on tosi vaikea tehdä tuplavippejä, minkä mä tänään tein. Klippi tässä. Joo. Sitten täällä on Flavorin forkki. Joo, se on se vanha. Se on mun ensimmäinen SCS-forkki ja toimii vieläkin. Naksuttaa ikävästi, mutta ei voi mitään. Sitten täällä on kaksi headset-kuppia, jos se nyt näkyisi tosta. Pinkki ja musta, kun niin saakelin pieni tää heettube tässä dekissä. Sitten täällä on rikkinäinen toi Ten Piecein SCS, ikivanha. Uusi voisi olla aika kova. Sitten täältä löytyy Districtin S-series Tanko. Joo. Starting from the bottom, now we here. Joo. Kuullut Kassu Palenin sanat. Odin käsikripit, en tykkää, haluaisin ne etiket, mitkä on vähän pitemmät. Tai addiktit tuuhoasti. Tiedän noista, ne olisi paljon kyllä paremmat kuin nämä, mutta näillä mennään. Odin paarendit.
Joo. Sitten tietenkin tää custom grippiteippi, kun ei ole varaa, niin tässä joka toisessa välissä. Tässä esim. Ole, tässä on, tässä jo. Joka toisessa välissä on dekkikrippiä, että... Ja nyt se headsettikin pyörii. Joo. Kyllähän tällä skuuttaa striittipainotteinen skuutti, jos olisi vaikka tuohon kuvaa. Siitä hieno pikkukuva jaksaa. Sitten täällä on tietenkin etikin jarru. Ihan perusmuovijarru. Mm. Tässähän tää oli. Districtin peki. Tässähän tää oli. Mitään muutahan tässä ei oikein oo. Joo, heitetään nyt vaikka sitten tää jonkun videon perään. Koska ei tästä yksittäin kovin hyvä video tule. Se olisi. Tämä bad boy jäi vittu. Viis kautta viis, nyt voi lopettaa.